Eli tosiaan, tervetuloa ohjelmistotuotannon toiselle luennolle. Tällä kertaa myös ne, jotka on netin yli mukana. Varmaan huomaatte, että meillä on tällä kertaa AV-laitteet, jotka toimii. Tietysti se ei vielä sano sitä, että se tallenne varsinaisesti onnistuisi, mutta tällä kertaa me nyt päästiin sen verran pidemmälle, että meillä on ainakin jo kuva ja ääni täällä luentosalissa. Mutta tosiaan, tällä kurssilla, kuten viime viikolla sanottu, puhutaan monesta asiasta ja tällä toisella luentokerralla me aloitetaan ensimmäisestä ihan perusjutusta, joka on hyvä tietää. Eli puhutaan siitä, että mitä yleiset prosessimallit on tai mitä ylipäänsä, miten ohjelmia tehdään, jotta me voidaan sitten loppuluento, oikeastaan koko loppukurssi puhua siitä, että niistä malleista on pielessä. Ja tosiaan 14 viikkoa kestävä kurssi ja toinen luentokerta. Ja minä olen edelleen Jussi Kasuvenen. Aloitetaan kuitenkin lyhyellä tiedotteella. Eli tosiaan kuten tässä jo nauhoitusta aloittamaan tehdessä kommentoin läsnä olevalle yleisölle, niin meillä on paljon sellaisia opiskelijoita, jotka suorittaa tätä kurssia pääosin tai käytännössä kokonaan verkossa. Tämän takia me katsottiin viime viikolla assistenttiryhmän kanssa tarpeelliseksi, että perustetaan nyt kaikesta huolimatta yksi täysverkkoryhmä. Tämä verkkoryhmä on sellainen, jossa ei tietenkään yllättäen täällä kampuksella ole mitään, mutta meillä on yksi assistentti, joka pitää aina samaan aikaan torstaisin varti yli 4-6 harjoitusryhmän. Me katsottiin, että se useampina viikkoina on sellainen, että se tukee myös myöhemmin teitä projektin kanssa, koska nämä kampuksella järjestettävät opetustapahtumat liikkuu pitkin viikkoa, ja torstaisin meillä useampina viikkoina ei ole mitään ryhmiä. Eli jos teillä nämä ryhmät menee päällekkäin teidän muiden juttujen kanssa, tai jostain muusta syystä, ette voi kampuksella näihin ryhmiin osallistua, mutta kysyttävää olisi, niin tietysti voitte mennä verkkoryhmään kysymään asian ihan livenä siltä ryhmää pitävältä assistentilta. Tokihan voitte tietysti jättää edelleen kysymyksiä myös muille. Mutta joka tapauksessa samat ohjeet kuin kampuksen ryhmissä, eli ryhmä alkaa vartin yli ja tulkaa ajoissa paikalle. Jos siellä ei ole paikan päällä ketään tai sieltä viimeinenkin, jolla on jotain asiaa, poistuu, niin ryhmää vetävä assistentti odottelee 15 minuuttia ja lähtee tekemään sitten jotain muuta. Tietysti näissä ryhmissä, verkkoryhmässä varsinkin, niin se assistentti nyt voi tehdä siinä sivussakin välillä jotain muuta, mutta jos teillä varsinkin on projektiin liittyen jotain monimutkaisempia kysymyksiä ja te voitte valita verkkoryhmän ja tämän lähikampusryhmän välillä, niin tietysti lähiryhmässä se niin kuin esimerkiksi UML-kaavioiden piirtämisen tai jonkun monimutkaisen asian selittäminen on tietysti helpompaa. Mutta kuten sanottu, meillä on paljon etäosallistujia, joten nyt meillä on myös verkkoryhmä, joka ei vielä näy siellä TimeEdit lukujärjestyksessä. Se pyydetään lisäämään sinne, mutta joka tapauksessa ryhmä on jo tällä viikolla. Ja kaikki voi osallistua siihen, mikäli katsoo sen itselleen parhaiten sopivaksi. No, joka tapauksessa tämän päivän aiheena on käydä läpi ohjelmistoprojektien prosessimallit. Siis ne tavallisimmat perusmallit, joita ohjelmistoalalla käytetään. Tai oikeastaan ei niinkään mitä käytetään, vaan se, mistä kaikki tämä meidän alan jutut lähtee liikkeelle. Eli niin kuin se, että mikä on se perusmalli, johon erilaisia variaatioita tai uusia toimintatapoja on ajan mittaan kehitelty jo pelkästään sen takia, että teknologia muuttuu, julkaisutavat, julkaisukanavat muuttuu. Aikanaan softaa myytiin lehdillä, laitat shekin tai rahat kirjekuoreen ja odotat diskettejä. Myöhemmin se muuttuu ehkä
enempi, että ostat pahvilaatikon kirjakaupasta tai hypermarketista. Ja tänä päivänä se käytännössä on, että meet alustan omaan appikauppaan ja sieltä nappaat sen, mitä tarvitset. Eli, mutta joka tapauksessa tämä on muuttanut myös sitä, että miten näitä ohjelmia ehkä tehdään, tai ainakin sitä hienoisesti, että minkälaisella syklillä niitä tehdään. Palataan tähän hetken kuluttua. Ja tosiaan kannattaa pitää mielessä, että nämä mallit on stereotyyppisiä malleja. Tietystihän se tarkoittaa sitä, että organisaatioissa on varmasti omia pieniä käytänteitä siellä täällä tuolla, mutta nämä on niin kuin yleisiä malleja tai yleisiä periaatteita, joita... Eli kaikki oikeastaan lähtee liikkeelle tästä. Kyseessä on idealistinen perusmalli ohjelmistotyölle. Sitä sanotaan vesiputousmalliksi, koska siinä periaatteessa lähdetään siitä ajatuksesta. Aloitetaan tuolta yläkulmasta, missä on järjestelmävaatimuksien ymmärtäminen. Jatketaan ohjelmistovaatimuksien ymmärtämiseen. Sen jälkeen määritellään se, mitä ollaan tekemässä tai mitä me oikeastaan tarvittaisiin. Suunnitellaan se softa, koodataan se, testataan se ja annetaan asiakkaalle. No, periaatteellisestihan tämä on oikein hyvä malli. Varmasti meidän pitää määritellä se, että missä meidän softa toimii tai minkälaisella alustalla se toimii ennen kuin me voidaan se koodata. Vastaavasti taas meidän pitää varmasti ymmärtää, mitä me ollaan tekemässä ennen kuin me voidaan aloittaa. Ja toisaalta taas meillä pitää olla jotain, mitä me voidaan testata, että me voidaan aloittaa testausvaihe, tai ainakin pääsääntöisesti pitäisi olla. Ja tietysti jos meidän tuote ei ole valmis, niin sitä ei varmaan voi käyttöön ottaa. Joten siinä mielessä se ajatusmallista, joka menee koko ajan kohti valmista, ei itse asiassa ole käytännössä täysin huono. Ja alkuperäinen malli on itse asiassa sanoi, että jos meillä joku vaihe paljastuu, että se on huonosti tehty, niin me voidaan mennä siinä taaksepäin. Eli siinä vaiheessa, jos me huomataan, että meidän suunnitelma ei ole toteuttamiskelpoisia koodaamisvaiheessa, niin me voidaan periaatteessa mennä taaksepäin. Mutta käytännössä malli kuitenkin olettaa, että pääasiassa vaan edetään seuraavaan. Eli ensimmäisenä tietysti selvitetään, missä ympäristössä ja millä raudalla sen toteutettavan asian pitäisi toimia. Eli jos me tehdään mobiilisoftaa, niin mobiilissa, jos me tehdään verkkopalvelua, niin varmastikin tietokoneella, jos me tehdään jotain muuta, niin missä ja minkälaisella laitteistolla sen asian pitäisi. No sitten meillä varmasti tulee tarve selvittää, että mitä sen ohjelma oikeastaan pitäisi pystyä tekemään. Ketkä on niitä meidän käyttäjiä, ketkä on asiakkaita, mitkä on niitä pihvinpitelijöitä, stakeholdereita, muita intressiryhmiä, joita itse asiassa tämän asian pitäisi koskea. Ja samalla, että mitä he siltä softalta tarvitsee ja niin päin pois. Että meillä on jonkunlainen käsitys siitä, mitä seuraavassa vaiheessa on tarkoitus tehdä. Eli tietysti, miten se toteutetaan. Me tiedetään, missä ympäristössä ja kuka sitä käyttää. Mutta meillä ja tässä vaiheessa, määrittelyvaiheessa, me itse asiassa määritellään se, että miten... Millainen ohjelmisto me halutaan? Eli minkälaisia ominaisuuksia siinä on, miten se käytännössä toteuttaa niitä asiakastarpeita. Eli jos joku asiakas haluaa vaikkapa ostaa tiketin meidän tekemältä lippuautomaatilta, niin miten se käytännössä tapahtuu, miten sen voi maksaa ja niin päin pois. No, suunnitteluvaiheessa on sitten se käytännön toteutuksen suunnittelu. Eli millainen ohjelmisto me pystytään niillä resursseilla ja teknologioilla tekemään, mitä meillä on käytettävissä. Totta kai useimmiten lähdetään siitä, että olemassa olevalla raudalla, olemassa olevalla ohjelmointikielellä, meillä on osaamista tähän, tuohon ja siihen, toteutetaan se sillä tavalla. Tai jos meidän pitää opetella jotain uutta, niin tämä on se vaihe, missä me suunnitellaan, että minkä verran mikäkin homma vie aikaa, ja miten me käytännössä toteutetaan vaikka arkkitehtuuri. Missä me säilytetään informaatiota, onko meillä erillisiä palvelimia, onko meillä tähän meidän verkkopalveluun myös mobiiliappi, vai luotetaanko me siihen, että kännykän selain on sen verran fiksu, että sillä pystyy
sitä käyttämään tarpeeksi hyvin. Ja ylipäänsä kaikki tällaiset tekniset toteuttamisen kannalta keskeiset asiat. Tämä sitä varten, että tietysti ohjelmointi on ohjelmointia. Eli tämä on sitä, missä sen suunnitelma oletusarvoisesti toteutetaan. Tehdään se, mitä on määritelty ja suunniteltu. Eli toteutetaan se homma. Koodataan moduulit, joilla pyöritellään dataa, tehdään käyttöliittymät, toteutetaan tarvittavat datavarastot ylipäänsä, toteutetaan kaikki siihen pisteeseen, mitä on suunniteltu. Ja lopuksi testataan, että kaikki toimii oikein. No, joskus tai useimmiten tietysti kaikki ei toimi oikein, mutta jos jotain havaitaan, siellä on ongelmia, muuta vastaavaa, niin sen jälkeen korjataan se, katsotaan, että kaikki on kunnossa. Jos meillä olisi oikein tarkka määritelmä, oikein tarkka suunnitelma, joka on toteutettu koodilla just niin tarkasti kuin se voidaan, niin tämähän pitäisi olla nopea vaihe. Ja viimeisenä asiana otetaan ohjelma käyttöön. Laitetaan tuote asiakkaalle, siirretään ylläpitoon, missä korjataan loput ongelmat ja viat. Mahdollisesti, jos löytyy jotain pientä silloin tällöin, niin saatetaan jopa julkaista pari uutta featurea tai muuta vastaavaa. No, tämähän ei toimi. Tämä ei yksinkertaisesti toimi. Tämä on oikein kaunis ajatus, mutta tässä mallissa ei ole, tai tällä mallilla ei reaalimaailman kanssa ole juuri mitään tekemistä. No, tästä puuttuu asioita. Tämä on ylioptimistinen, ja kuten viime luennolla jo sanottiin, asiakasvaatimukset ei välttämättä ole helppoja kerätä, ja ne muuttuu ajan mittaan. Itse asiassa, koska kyseessä on idealistinen malli, niin tietysti voidaan sallia, että se ei välttämättä ole se kaikista tarkin maailman kanssa. Sen itse asiassa ajatuksena on nimenomaan vaan antaa yleisesti idea siitä, että minkälaisia asioita suunnilleen missä järjestyksessä tehdään. Mallihan olettaa kaikista puhtaimmillaan, että asiakas tietää, mitä se haluaa, eikä muuta mielipidettään. Tai toisinpäin sanottuna, me pystytään selvittämään kaikki tarpeet, mitä sillä asiakkailla, potentiaalisilla asiakkailla voisi koskaan olla. Samoin myös se, että vaatimukset saadaan kerättyä täydellisesti, joka liittyy siihen, että ollaanko me tunnistettu kaikki asiakkaat, ollaanko me otettu huomioon kaikki mahdolliset jutut, mitä tulevaisuudessa voi tapahtua. Meidän määrittely- ja suunnittelutyö menee kerralla oikein. No, käytännössä aina tulee jotain tarpeellisia muutoksia. Jos ei muuta, niin tuon seuraavan pointin takia. Eli teknologia muuttuu. Teknologia muuttuu normaalisti jo projektin aikana, käyttöjärjestelmiin tulee päivityksiä, selaimiin tulee päivityksiä, joku teknologia-alusta lakkaa olemasta, joku toinen tulee sen tilalle. Asiakkaalla ei välttämättä, jos puhutaan sulautetuista järjestelmistä, niin asiakkaalla ei välttämättä olekaan sitä matalan tason tai tämmöistä prosessinohjaustietokonetta, mitä me ajateltiin, tai se joutuu vaihtamaan sitä. Joka tapauksessa teknologia muuttuu, joten viimeistään ylläpitovaiheessa me varmasti joudutaan tekemään jotain muutoksia, jos me halutaan ylläpitää sitä ohjelmaa ylipäänsä. Samaten projektin resurssit, aikataulu, raha, henkilöstö, ne ei muutu projektin aikana, on kanssa kohtuullisen paljon oletettu, koska totta kai oikeassa maailmassa kilpailu vaikuttaa siihen, kilpailijat vaikuttaa siihen, että mitä itse asiassa meidän kannattaa tehdä, millä aikataululla meidän kannattaa tehdä. Henkilöstö vaikuttaa asioihin, jos meidän lead developeri eli pääohjelmistokehittäjä, osaava rokkitähti koodari vaihtaa työpaikkaa, niin varmasti meidän aikataulut menee pieleen ja jokuhan meidän pitää siihen tilalle löytää. No, tietysti myös se, että kokonaisuus saadaan toteutettua ja ylipäänsä virheettömästi ja ongelmattomasti.
ei myöskään tavallisesti pidä paikkaansa. Jos ei muuta, niin pelkästään sen takia, että tosielämässä ohjelmistohankkeita myydään vähän sellaisella toivotaan ajattelulla. Se saatetaan myydä halvalla, että se asiakas saadaan varmasti otettua myöhemmin ajatuksena, että myydään sitten ylläpitoprojekteja. Vaihtoehtoisesti, jos me tehdään jotain ihan uutta softaa, niin me todennäköisesti hypetetään sitä hyvin paljon, jotta me saadaan ihmiset kiinnostumaan siitä tuotteesta. Ja sitten meille tulee tarve, että jotain pitää loppujen lopuksi saada itse asiassa ovesta ulos. Hyvänä esimerkkinä tästä vaikka viime vuonna julkaistu Cyberpunk-peli, mikä oli hypetetty Witcher 3 tekijöiltä niin päin pois, paitsi että se viivästyi parinkin otteeseen. Ja se tuote, mikä me saatiin käsimme, edelleenkin onnistui olemaan monella tavalla rikki. No, tietysti testaus. Testaus on sellainen asia, mikä liittyy pitkälti tuohon virheettömään toteuttamiseen. Testauksessa on kyse monesta asiasta. Ensinnäkin se, että tutkitaan sitä, vastaako se tuote asiakkaan tarpeita, toiveita, toimiiko se virheettömästi, pitääkö meidän korjata jotain siitä tuotteesta, että me voidaan laittaa se pihalle. No, yleisesti ottaen aina pitää jotain testata, aina pitää jotain korjata. Itse asiassa virheetöntä tuotetta ei todennäköisesti koskaan ole vielä julkaistu. Aina siinä joku ongelma on. Se on vain niin epätodennäköinen, että sitä ei kannata ruveta korjaamaan. Ja vastaavasti ylläpito. Ylläpito ei ole asia, jossa korjataan pieniä pikkuvikoja, tehdään uusille asiakkaille kivoja juttuja, laitetaan niiden logo yläkulmaan tai jotain muuta vastaavaa, vaihdetaan teema sen näköiseksi, että se vastaa heidän värimallia. Ei itse asiassa pidä paikkaansa, ylläpito on paljon enemmän ja itse asiassa paljon kalliimpaa kuin se ensimmäisen version tuottaminen. Käytännössä, jos me haluttaisiin lähteä korjaamaan vesiputousmallia, tehdä siitä sellainen, joka on lähempänä normaalia arkipäivän toimintaa, niin tuossa nyt on lista sellaisista rajoitteista, mitä meidän ainakin kannattaa ottaa huomioon. Osahan näistä jo mainitsin, kilpailijat, markkinoiden vaikutus. Kaikkea ei voida, ei ole varaa testata, teknologia elää, palvelut, alustat tulee menee. Ja tietysti myös tärkeänä huomiona se, että vesiputousmallihan ei ota kantaa siihen, että mistä se kaikki muu työ tulee. Siinä suunnitellaan softa, tai määritellään softa, suunnitellaan softa, koodataan softa, testataan se ja annetaan asiakkaalle. Kaikki ne muut asiat, mitä pitäisi tehdä, tukitoiminnot, projektinohjaus, työkalujen ja resurssien hankinta, testausympäristön asentaminen, konfigurointi, simulaatioympäristöjen, emulaattorien kanssa työskenteleminen. Tämä kaikki tulee jostain muualta. Ja se ei ole varsinaisesti hyvä asia, jos me koitetaan ohjata meidän kehitystiimin kaikkea toimintaa tällaiselta pohjalta. Ja tietysti se, että asiakas tulee muuttamaan mieltään. Asiakas tulee muuttamaan varmasti mieltään jo pelkästään senkin takia, että asiakas näkee jonkun toisen tuotteen, jossa on joku kiva ominaisuus, joka olisi varmasti kiva saada siihen uuteen ohjelmaan. Ja varmasti, en sano, että asiakas on väärässä, onhan se varmasti kiva ominaisuus. Mutta se, onko meillä varaa, aikaa tai osaamista toteuttaa sellaista juttua, on aivan eri juttu. Hyvänä esimerkkinä tästä myös sanotaan vaikka hakukone. Tietysti Google ja vastaavat on nykyään, no sen lisäksi, että ne tietysti seuraa meitä koko ajan, kännykkä kuuntelee, niin varmastikin sitä, että tai seuraa heidän mielenkiinnon kohteita. Mutta yksinkertainen hakuominaisuus johonkin dokumenttitietokantaan, se on helppo tehdä. Laitetaan hakusana ja sen jälkeen se antaa kaikki sellaiset dokumentit, jotka sisältää sen saman sanan. Tässä ei ole varsinaisesti mitään monimutkaista, mutta asiakas löytää vaikkapa Amazonin verkkokaupan
tai Googlen hakukoneen, mille kun kirjoitat suunnilleen sinne päin olevan asian, niin se käytännössä kertoo, mitä sä tarkoitit, vaikka sä et tiennyt sitä. Amazonin verkkopalvelu, verkkokauppa, moni muu verkkokauppa nykyään osaa tarjota sulle tuotteita, joita sä et edes tiennyt haluavas, mutta luultavasti ostat sen kuitenkin. Ja joten asiakas on sitä mieltä, että hei, itse asiassa tämä on kiva ominaisuus. Mites jos tekisit meille tähän sellaisen hakuominaisuuden, että se etsii kaikki saman tyyliset tai samaa asiaa käsittelevät dokumentit? No se ei enää olekaan ihan hirvittävän yksinkertaista, koska mikä on sitten saman tyyliset dokumentit? Tai samaa asiaa tarkoittavat tai ylipäänsä saman tyylisistä asioista puhuvat dokumentit? Miten sellainen hakukone toteutetaan, että jos se kirjaston tietokoneella haet yhden kirjan, se näyttää sulle pari kolme muuta, jotka ei ole ehkä samalta tekijältä, ei edes samasta aiheesta, mutta teemoiltaan tai temantiikaltaan hyvin samanlaisia. Eli käytännössä pieni muutos asiakasnäkökulmasta, mutta itse asiassa kun sitä ruvetaan teknisesti tekemään, niin hyvin iso ongelmakohta, varsinkin jos siihen ei ole suunniteltu aikaa eikä rahaa eikä mitään vastaavaa ole koskaan aikaisemmin tehty. Eli kyllä, asiakas ei aina saa tahtoa läpi, toiveita ei pystytä täyttämään, toisaalta taas teknologia elää, palvelut elää, muuta. Joten teidän kilpailija, joka tekee sen kirjastotietokannan, mikä suosittelee lainaushistorian perusteella uusia kirjoja järkevällä tarkkuudella, on itse asiassa luultavasti teitä teknologiassa edellä. Joten sen takia teidän myös pitää firmana tai projektia tai firmaa pyörittävänä henkilönä asiaan perehtyä. Tämä on myös se ikävä puoli tietotekniikassa ja menee eteenpäin. No, joka tapauksessa, vaikka me nyt ei mietittä sitä, että mitä itse asiassa kannattaa teknologiapuolelta, tietotekniikkapuolelta opiskella, niin ohjelmistotuotanto ei tosiaan ole pelkästään se vesiputkimalli, määrittely, suunnittelu, ohjelmointi, testaus ja käyttöönotto. Tähän on listattuna kaikenlaisia muita juttuja. Siinä on tosiaan tuotteen ja versiohallinta, eli kun meillä on erilaisia prototyyppejä, meillä on versioita, joita on paranneltu. Mahdollisesti meillä on sellainen versio siitä meidän kirjastotietokannasta tai hakukoneesta, että asiakkaalle, joka maksaa pelkän perushinnan, se saa sen sanahaun, mutta meillä on myös parempia asiakkaita, jotka maksaa enempi, ja ne saa sen samankaltaisten metatietojen haun. Ja ylipäänsä tällainen ajattelutapa on nykypäivänä jopa hyvin tavallista. Olen lukenut, että Mersuissa, ylipäänsä autoissa, rupeaa kanssa olemaan rahalla, luottokortilla avattavia ominaisuuksia, koska nekin on niin täynnä tietokoneita, että periaatteessa monet ominaisuudet on nykyään appeja, jotka pyörii sen tietokoneen päässä. No, kuitenkin yleisemmällä tasolla laadunvarmistus. Jos testaus on sitä teknistä työtä, millä vaan katsotaan, että kaikki speksit on toteutettu, asiat toimii, niin laadunvarmennus on sitten laajempi kokonaisuus, missä käydään läpi muun muassa se, että onko meillä riittävän osaavia testaajia. Dokumentointi, onko meillä työntekijät, tai mitä me on tehty, mistä me saadaan laskutettavat tunnit, ylipäänsä käyttöohjeiden rakentaminen, kommenttien kirjoittaminen, miten asioiden pitäisi toimia ja kaikki nämä muut. Ja vaatimusten hallinta. Ja ylipäänsä siinä ei ole vielä edes kaikki. Siellä on yhden hankkeen hallintaa, siellä on meidän tuoteportfolion hallintaa, siellä on ylipäänsä liiketoiminta ja koko yrityksen johtaminen. No, tietysti, jos me käydään tätä asiaa läpi laajemmassa kontekstissa, eli vaikka mitä nämä muut meidän kurssit asioista puhuu, niin siellä esimerkiksi sovellusarkkitehtuuri, eli minkälainen rakenne sillä meidän ohjelmalla tulee olemaan. Onko siinä palvelin, onko siinä klientteja, onko ne vaan nippu noita toisiinsa kytkeytyneitä
oman itse optimoidun per verkon tehneitä ohjelmia. Tietoarkkitehtuuri, mihin se tieto tallennetaan? Liiketoiminta-arkkitehtuuri, mistä me ylipäänsä saadaan raha ylläpitää ja kehittää sitä tuotetta? Yksinkertaisesti pelin tapauksessa, onko meillä mainokset vai onko meillä kuukausimaksut, onko meillä mikroostoksia vai maksa kerran ja unohda. Tietysti meidän tai sanotaanko tavallisimman asiakasryhmän puitteissa. Meillä on mikropaymenttejä, meillä on mainoksia, muuta vastaavaa. Mutta esimerkiksi taas lastenpeleissä tai jossain palveluissa, niin on hyvin tavallista, että maksat kerran ja sen jälkeen se on sulla käytettävissä. Jo pelkästään siksi, että vanhemmat ei halua sellaisia tuotteita lapsilleen, jotka on koko ajan kyselemässä rahaa tai hyväksytkö tämän mikroostoksen. Tai saattavat vaikka halutakin, mutta se on sitten vaatimusmäärittelyhomma selvittää, että haluaako ne vai ei. No, tietysti se, mitä me voidaan mallintaa ja se, mitä me voidaan suunnitella, on kuvattuna tässä. No, tästä te ette luultavasti vielä tässä vaiheessa juuri mitään saa kiinni, mutta meillä on fyysisiä asioita, eli millä me tehdään juttuja. Meillä on loogisia asioita, miten me tehdään juttuja. Ja meillä on käsitteellisiä asioita, eli mitä siinä laitteistossa tapahtuu. No, UML-kaavioilla, joita tällä kurssilla opetellaan käyttämään, te pääsette kaikkia näitä asioita tekemään vähänsä. Eli pääsette fyysisesti suunnittelemaan, miten joku ohjelmaverkko tai miten joku verkko tai deploymentti tehtäisiin. Loogisella tasolla, miten joku tilauksen hallinta tai tilauksen tekeminen Voltilla, ruoan tilaaminen, minkälaisen prosessin se käynnistää. Käsitteellinen taso, minkälaisia käyttötapauksia teillä niissä hankkeissa tai mahdollisesti tuotteilla on, ketkä on aktoreita tai toimijoita sen teidän tuotteen kanssa. No, toinen näkökulma on sitten taas tässä. Eli meillä on yksittäisiä projekteja, jotka saattaa tuottaa siihen teidän palveluun jonkun jutun, vaikka yksittäisen uuden ominaisuuden, ja teillä on nippuohjelmia, jotka on teidän tuoteportfolio. Eli kuten vaikka joku Microsoft, joka myy business-työkaluja, myy käyttöjärjestelmää, myy toimistotyökaluja. No, ei sen tietysti tarvitse niin iso kokoinen firma olla, mutta teillä on useita eri ohjelmia tai useita eri sovelluksia, useita eri palveluja. Teillä on niissä projekteja, joissa tehdään yksittäisiä uusia asioita. Ja sitten teillä on kokonainen organisaatio, missä on teidän kaikki asiantuntijat, koodarit, johtoryhmä ja ylipäänsä johto. Eli käytännössä, kun puhutaan projektista, niin se voi olla myös jotain muuta, kun se alusta loppuun tehdään uusi tuote. Se voi olla vain pelkästään olemassa olevan tuotteen päivittämistä. Ja itse asiassa tässä kuvassa annetaan jonkunlainen kuva siitä, että mitä itse asiassa näissä projekteissa tai tämmöisissä niin kuin monen peräkkäisen projektin tuotteissa tehdään. Tuolla alhaalla olevat nuolet kuvaa sitä, että miten meillä niin kuin on esimerkiksi vaikka versiot mennyt eteenpäin. Me tehdään projekteja vaiheittain, tehdään yksi tai en päätös, että nyt me lähdetään tällaista tuotetta tekemään. Me tehdään ensimmäiset featuret, seuraavat featuret, niin päin pois. Eli käytännössä iteratiivisesti koko ajan vähän kasvatetaan sitä tuotetta. Ja projektin tuotos asiassa sen myötä tietysti kasvaa. No, yleisesti ottaen toiminta siis noudattaa tätä kuvaa, minkä te olette aikaisemmin nähneet. Meillä on käyttäjä, meillä on asiakkaita, me saadaan vaatimuksia, me tehdään ensin analyyttinen arkkitehtuuri, sitä ruvetaan rakentamaan varsinaiseksi arkkitehtuuriksi ja niin päin pois. Ja tämän kuvan tärkeä ero vesiputousmalliin on se, että tässä on mutka tuossa keskellä kuvaa, koska nuo symbolit oli liian isoja, mutta käytännössä kaikki
nämä toimintatapamallit, joita tässä seuraavaksi käydään, on kutakuinkin samanlaisia. Eli tästä me lähdettiin liikkeelle. No, ensimmäinen muutos kohti normaalia, tai siis sellaista toimintaa, jota tehdään yrityksissä tavallisesti, on, että no ruvetaan tekemään prototyyppejä. Eli aloitetaan sillä, että tehdään nopeasti jotain, asiakas saa sitä testata, jos se on tyytyväinen, pidetään ne ominaisuudet ja sitten tehdään jotain muuta siihen lisäksi. Tai vaihtoehtoisesti tehdään sellainen versio, jolla kokeillaan, että voiko joku idea lentää ja sen jälkeen katsotaan, että saadaanko sille rahoitusta ja saadaanko siitä tehtyä oikea tuote. Tässä evoluutioprototyypit tarkoittaa siis sitä, että me aloitetaan jostain pienestä, jota pikkuhiljaa tehdään eteenpäin, siivoillaan huonoja osia myöhemmin pois, tai sitten tehdään yksi pois heitettävä prototyyppi, katsotaan saadaanko sille asiakas, ja tehdään sen pohjalta lopullinen tuote. Käytännössä tässä kannattaa huomioida se, että tuo prototyypin tekeminen ei siis tarkoita sitä, että siihen käytetään juurikaan aikaa tai vaivaa. Se voi olla jopa niin kuin yksinkertainen proto viikossa kasaan heitetty, pari pääominaisuutta, kokeillaan tykkääkö käyttäjä siitä, tai tietysti käyttäjät. Jos ei tykkää, se oli siinä, unohdetaan. Jos tykkää, niin lähdetään hankkimaan asiakasta. Joka tapauksessa tästä on myös hyötyä päätöksenteossa ja siinä, että voidaan kokeilla pienillä asioilla, että lähteekö joku asia lentämään. Itse asiassa tämä on kaksi tavallisinta suomalaisten pelifirmojen käyttämää tapaa tehdä softaa. Tässä oikealla olevassa putkimallissa meillä on itse asiassa prototyyppi tuolla ihan alussa. Sen tarkoituksena on hyvin lyhyesti kokeilla, että voiko tämä idea toimia. Ja sen jälkeen, jos se toimii ja sille saadaan ostaja, niin tuolla siis, jos me saadaan se myytyä, me saadaan sille kustantaja tai me saadaan sille rahoitus, niin aloitetaan kehittämään tuotetta, testataan sitä tuotetta samalla esimerkiksi vaikka ilmaiskäyttäjillä, kutsutaan ihmisiä paikan päälle kokeilemaan sitä tuotetta. Tai vaihtoehtoisesti mennään jonnekin ostoskeskukseen tabletin kanssa ja kysellään, että he voisivat kokeilla tätä ja sanoa mielipiteensä asiasta. No, palautteen pohjalta tuossa pyörii tuommoinen pieni sykli, joka käytännössä testaa ja kehittää ja parantaa sitä tuotetta koko ajan. Jossain vaiheessa se kelpaa kustantajalle, jonka jälkeen se menee julkaisuun. Ja sen jälkeen siihen tulee päivityksiä, lisäyksiä, muita vastaavia. Tällä toisella puolella me aloitetaan hyvin yksinkertaisella idealla. Lähdetään tekemään ensimmäinen versio, testataan sitä, katsotaan, onko tätä nyt enää hyödyllistä tehdä. Kerätään palautetta ja erona tässä on se, että kaupallinen sitoutuminen tuotteeseen. Täällä se tehdään tuossa, jos prototyyppi ei ole tarpeeksi hyvä, se ei käy kiinnosta ketään, se hylätään. Tässä kaupallinen sitoutuminen tehdään tässä. Eli kun me todetaan, että se tuote on palautteen pohjalta tarpeeksi hyvä, se annetaan kustantajalle tai julkaistaan itse tai laitetaan ylipäänsä verkkokauppaa saataville. Se, miten onnistunut se kaupallinen julkaisu on, jää sitten aina arvailun varaa, mutta joka tapauksessa prototyypillä aloitetaan. Ja ylipäänsä ei yhtäkään isompaa hanketta tehdä yhtenä tuommoisena kerralla valmiiksi kokonaisuutena, vaan ensin tehdään ensimmäinen versio, ajan mittaan tehdään sen päälle toinen versio, tehdään sen pohjalta kolmas versio, jolloin me periaatteessa koko ajan voidaan tehdä pieniä hallittuja muutoksia kohti parempaa tuotetta. Me voidaan myös hankkia uusia asiakkaita, vastata uusiin riskeihin ja meillä on jonkunlainen tuote, mikä koko ajan menee eteenpäin. Itse petos tuossa kalvossa on mainittuna sen takia,
että me voidaan myös omasta mielestämme mennä koko ajan parempaan suuntaan, mutta käytännössä meidän pitäisi tietää ja selvittää, että onko se oikeasti parempi tuote. Onko meillä onko sille tulossa tarpeeksi uusia asiakkaita, onko se oikeasti kehittymässä siihen suuntaan, että siinä on kaupallisesti jotain järkeä sen ylläpidossa, koska aika kuluu ja tuotteeseen tulee isompia muutostarpeita sen takia, että teknologiat vaihtuu, ohjelmointikielet vaihtuu, asiakkaiden mielenkiinnon kohteet vaihtuu. Joten joka kerta, kun me tehdään uusi versio, meidän pitäisi jollain tavalla huomioida tämäkin siinä mukana. Me saatetaan esimerkiksi hankkia teknistä velkaa, eli huonosti korjattuja ja muutettuja asioita. Ja omasta mielestämme meidän tuote on koko ajan vaan parempi. No, äärimmilleen tämä tämmöinen suunnitellaan ensin tarkasti, että sitten ei tarvitse miettiä. Vietiin tämmöisessä Rational Unified Process-mallissa. Tässä ajatuksena on nimenomaan ne peräkkäiset vesiputoukset. Ja se, että meillä on aloittamiseen liittyviä vaiheita, tarkentamiseen, rakentamiseen ja käyttöönottoon liittyviä vaiheita. Tämä on kauniisti sanottuna kovin byrokraattinen malli. Tästä IBM julkaisi yksinkertaistetun version, jota voisi käyttää harjoitusprojekteissa. Ja siinä oli, he oli ylpeitä siitä, että siinä oli alle 60 erilaista roolia ja tehtävää, jotka oli määritelty ja dokumentoitu. Eli hyvin hankala käyttää, varmasti toimii sellaisilla aloilla, missä meillä pitää olla se dokumenttijälki, eli lentokoneet, ydinvoimalat, muut vastaavat. Meidän pitää asiakkaalle näyttää, miten tämä vaatimus on toteutettu, kuka sen on sanonut, kuka on antanut luvan mihinkin. Mutta sellainen malli, joka siis käyttää tarpeettoman paljon aikaa suunnitteluun. Tehdään suunnitelmia, jotta voidaan varautua kaikkeen mahdolliseen. Ja tämä oli se, mikä oli niin kuin 90-luvulla se 30 vuotta mihin menossa. Ajatuksena tässä oli tietysti se, että eihän kaikkeen koko ajan käytetä samalla tavalla aikaa. Aloitusvaiheessa, työmääräpainotus on vaatimuksissa, tarkennusvaiheessa, se on määrittelyssä ja suunnittelussa, rakennusvaiheessa, suunnittelussa ja toteutuksessa ja käyttöönotossa. Se on lähinnä testaamisessa. Aikaisemmin testataan, että kaikki muutokset toimii. Hyvin hierarkinen, byrokraattinen ja raskas malli. No, sille vastaiskuna vuosituhannen taitteessa tälle mallille ja ylipäänsä sille suunnitellaan ensin valmistautuminen ja varautumiskeinot kaikkiin mahdollisiin ongelmakohtiin. Tuli ketterät menetelmät, agile-mallit. No tietysti nämä ei suoranaisesti ole nääkään uusia, mutta koska nämä nyt on 20 vuotta täyttänyt ajattelutapa. Mutta tätä alun perin itse asiassa, niin älytöntä kuin se onkin, sitä, että suunnitellaan ensin lopullinen ratkaisu, jotta me voidaan aina katsoa dokumenteista, mitä asia pitäisi tehdä. Niin nämä ihmiset, jotka tämän kehitti, sanoivat, että eikö se olisi vaan helpompaa kysyä asiakkaalta, mitä ne haluaa. Niin sitä pidettiin jollain tapaa vähän tympeänä tai typeränä lähestymistapana, koska se antaa asiakkaalle liikaa valtaa ja kaikkea muuta vastaavaa ongelmaa. Ylipäänsä se, että minkä takia meidän pitää keskittyä paperilla tekemiseen, kun me yhtä hyvin voitaisiin tehdä asioita. Eli käytännössä ajatukset ei ole kovin monimutkaisia. Tehdään yksinkertaisia ratkaisuja, mitkä on todettu toimiviksi. Teknisellä laadulla, tekninen laatu, ohjelmistorakenteet, huomioidaan ne, korjataan huonot käytännöt, poistetaan sieltä rikkinäisiä osia, ei jätetä mitään ylimääräistä sinne roikkumaan. Tärkeintä on se, että asiakas saa sellaisen tuotteen, mistä se on maksanut, mitä se toivoo. Rakennetaan projektit siten, että meillä on riittävän osaavaa henkilökuntaa.
tekemässä niitä. Eli käytännössä meillä on sellainen tiimi ihmisiä, jotka pystyy toteuttamaan sen oman kokonaisuutensa. Sen sijaan, että meillä on yksi massiivinen suunnitelma, jota toteutetaan niillä ihmisillä, joita saadaan, niin tehdään ennemmin sellainen suunnitelma, jolla me päästään lähtemään johonkin fiksuun suuntaan. Tehdään vaikka se nopea prototyyppi, missä meillä on yksinkertainen käyttöliittymäsuunnitelma. Tai jos ei muuta, niin vaikka piirretään käyttöliittymäsuunnitelma ja selitetään, mitä mikäkin nappi tekee. Konseptigrafiikka ja tämmöinen niin kuin malli siitä, miltä se tuote näyttäisi valmiina, on ihan tarpeeksi hyvä, että asiakas pystyy sanomaan jotain siihen. Ja itse asiassa paradoksaalisesti yksi UML2 tärkeimpiä ongelmia on se, että siinä ei pysty käyttöä, tai siinä ei ole niin kuin, oletusarvoisesti ei ajatella sitä, että käyttöliittymää voisi demota asiakkaalle vaikka kynällä ja paperilla, jos ei mitään muuta keksi. Mutta joka tapauksessa tärkeintä on se, että meillä on toimiva ohjelmisto. Meillä on aina jotain sellaista, mikä me voidaan asiakkaalle antaa kokeiltavaksi. Tai jos me saadaan uusi asiakas, niin meidän tuotteesta on aina semmoinen versio, joka on ajan tasalla ja heille käyttöön annettavissa. Se, että heille voidaan sitten myöhemmin räätälöidä uusia ominaisuuksia, on yksi juttu, mikä siihen otettiin myöhemmin, tietysti huomiona mukaan. No, näillä ideoilla päästiin Scrum-malliin. Tämä on ehkä todennäköisimmin sellainen malli, mitä tällä hetkellä eniten käytetään. Scrum-mallissa ajatuksena ei ole se, että me että niinkään keskitytään tekemään suunnitelmia. Meillä on tietysti lista vaatimuksia. Kyllähän meidän pitää ymmärtää, mitä se meidän asiakas haluaa. Vaatimusmäärittely, se, että missä laitteistossa sen ohjelman pitää pyöriä, se pitää selvittää niin kuin ennenkin. Mutta sen sijaan, että meillä on sellaisia niin kuin jäätiköiden nopeuksilla liikkuvia hankkeita, jotka aloittaa tänä vuonna tekemään ja 23 on valmista, niin pyritään pitämään toiminta sellaisena, että meillä on kuukauden välein päivitetty versio. Joku uusi ominaisuus, joku korjaussykli sinne väliin, poistetaan pukea ja tehdään tuotteesta vähän nopeampi. Ja ylipäänsä ajatuksena on se, että jos tuotteella on 30 päivän syklit, milloin siitä tulee uusi pääversio, niin meillä on myös päivän mittaisia settejä. Kaikki tietää koko ajan, mitä ovat tekemässä, ja meillä on sellaisia noin yhdessä päivässä tehtäviä asiakokonaisuuksia, jonka yksi henkilö pystyy kerralla toteuttamaan. No, käytännössä tämä myös mahdollistaa sen, että verrattuna siihen edellisen viikon kuvaan, me pystytään aina asiakkaalta kysymään uusia vaatimuksia. Kerran kuukauteen asiakas saa uuden version ja kaikki siihen mennessä saadut palautteet voidaan sitten seuraavaan sykliin niputtaa. Se on näppärä toimintatapa jo pelkästään sen takia, että kuukauden vasteaika ei ole ihan liikaa, mutta toisaalta se ei myöskään vaadi sellaista massiivista asiakkaan perässä juoksemista tai jatkuvaa toiminnalle kumartamista. No, tietysti tämä pystyttiin vielä vetämään vielä yhtä pykälää pidemmälle. Extreme programming, joka on nimenä aivan järkyttävän typerä, mutta ei ole sentään kuitenkaan minun nimeämä, on hyvin vahvasti 90-luvun lapsi, koska silloin kaikki oli extreme tutemaksia, mutta joka tapauksessa tämä toimintamalli pyrki taas tekemään siitä yhden päivän loopista sen pääkehityssykli. Eli käytännössä meillä on käyttäjiltä tulevia noita tarinoita, käyttäviä vaatimuksia, jotka on täällä. Eli nämä on se, mitä sillä tuotteella on tarkoitus tehdä. Ja tämä koko asia tapahtuu suunnilleen mahdollisimman lyhyessä ajassa. Käytetään testausautomaatiota, käytetään työkaluja, käytetään validaattoreita, käytetään testiympäristöjä. Katsotaan, että kaikki toimii. Meillä on joku tekoälyrobotti, joka koittaa saada sen ohjelman sekaisin laittamalla erinäisiä
inputteja ja outputteja, jotta me sitten nähdään, milloin se kaatuu ja milloin ei. Hyvin nopeata kehitystä ja ajatuksena se, että me voidaan muuttuneisiin vaatimuksiin tai reagoida jopa päivän ajalla. Ja tästä kehitetty parempi versio, Continuous Integration tai Continuous Deployment, on itse asiassa tämän Extreme Programming lähestymistavan eteenpäin viety malli. Eli käytännössä, kuten sanottu, meillä on versionhallinta, meillä on automaatiota, meillä ei ole haarautuvia kehityspolkuja, eli meillä ei ole kilpailevia tuotteita. Me koko ajan tarjotaan yhtä tuotetta. Ja käytännössä, jos meidän pitää kokeilla, kumpi ratkaisu otetaan käyttöön, A vai B, niin me laitetaan tietylle ryhmälle A saataville, tietylle ryhmälle B saataville. Katsotaan, kummasta tulee parempaa palautetta ja pidetään se ja annetaan se kaikille, josta saatiin parempi palaute. Tämä on itse asiassa monessa softakehityshankkeessa ihan täysin tavallista. Jos me halutaan kokeilla pienellä ryhmällä, miten länsimaalaiset suhtautuu johonkin uuteen verkkopalveluun, niin se todennäköisesti kannattaa testata Suomessa tai jossain Kanadassa. Ja jos se toimii Kanadassa, niin se todennäköisesti toimii Jenkeissä. No, yrityspuoli on sanonut, että Vietnam on vastaava markkina Aasian maissa. Eli kokeillaan yhdellä ryhmällä, jos se on hyvä kehityspolku, hyvä päivitys, otetaan se kaikille käyttöön, jos se on huono päivitys, se vaan otetaan pois. Sen jälkeen se ei ole kenelläkään. Ja tämä myös mahdollistaa sen, että jos me korjataan jotain väärin, meillä käy sillensä, että me hankitaan tai tehdään ohjelmaan bugi. Se kaatuu. Asiakkaat ei pääse käyttämään tuotetta, niin meillä on jo sisäänrakennettuna mahdollisuus, että otetaan viimeisin malli pois käytöstä, palataan edelliseen ja kaikki toimii jälleen kerran. Tämä on tällä hetkellä sitä niin kuin kehityksen kärkeä. Eli kun te opiskelette ohjelmistotuotantoa tai menette työelämään, niin nämä testausautomaatio, testausrobotit, muut jatkuvan julkaisemisen deploymentin työvälineet, julkaisuputket on asioita, joita te tulette käyttämään. Ja ylipäänsä se koko tuotekehitys projekti menee kutakuinkin tällä tavalla. Meillä on kaikki tehdyt asiat tietokannassa, se on tuo versiohallinta tuolla. Jos meidän pitää, siellä on se uusin, paras ja toimivin versio, se on tuo, kulkee tässä nimellä baseline. Eli, mutta me halutaan tehdä siihen muutoksia. Me halutaan lisätä siihen yksi ominaisuus tai muutama uusi juttu. No, otetaan ne palikat, leikopalikat sieltä pois. Tehdään muutoksia ja muutetut komponentit sen jälkeen testataan. No jos jotain menee pieleen, no siitä tulee palaute ja niitä korjataan uudestaan ja uudestaan, kunnes ne menee täältä testauksesta läpi. No sen jälkeen sanotaan, että on tehty pari iteraatiota, meillä on sopiva versio, se näyttää toimivan. Se vaikuttaa toimivan, se saattaisi jopa toimia, niin sen jälkeen se menee järjestelmätestaukseen. No jos se on edelleen ok, jos se on niin, että vietnamilaiset, suomalaiset ja kanadalaiset siitä saattaisi tykätä, tai mahdollisesti, että tämä sisäinen tiimi sanoo, että se on kelvollinen versio, niin se lähtee julkaisuun, se menee asiakkaille ja se aikaisempi versio on sitten se, mistä jatketaan. Eli kun seuraavana päivänä kehitystiimi tulee töihin, se katsoo, että mitä tänään korjataan tai muutetaan ja ottaa taas uudet moduulit työn alle ja tekee niille muutoksia, että joku ominaisuus tai korjaus saadaan tehty. Tietysti se, että mikä on jatkuvaa integraatiota ja mikä on jatkuvaa julkaisua, se nyt on asia, mikä on tällä hetkellä vielä teille tai siis oikeastaan irrelevanttia, koska siinä on kuitenkin hienoja vivahde-eroja. Käytännössä se meinaa sitä, että miten pitkälle tietokoneen tai automaation annetaan tehdä asioita. Tässä projektimallissa
Meillä on nimettynä nyt täällä jotain työkaluja. Meillä on tehtävien seurantaa, tiketointivälineitä. Meillä on versiohallintatyökaluja. Meillä on palvelinta. Meillä on dokumentointityökaluja. Meillä on järjestelmätestauksen työkaluja. Tämä nyt ei, sanotaan, että tämä voisi olla myös uudempikin, mutta tässä on kuitenkin kuvattuna niin kuin jo niitä työvälineitä nimillä, joita tekin varmasti tuutte käyttämään. Niin. Meillä on kehittäjät täällä, ne laittaa versionhallintaa uusimman version. No, automaattitestaus käy läpi näitä eri versioita, että mikä näistä on sellainen, mikä on ok. No, tuo viides versio oli semmoinen, mikä automaation mielestä oli ihan hyvä. Joten se laitetaan testausympäristöön käytettäväksi, ja kun se menee sieltä läpi, niin sitten se menee tuotantoympäristöön, eli se on asiakkaan käytettävissä. Käytännössä se, mitä se tarkoittaa, on se, että asiakkaalla on täällä koko ajan joku versio, jota se voi käyttää. Tai ainakin sillä on joku versio, jonka se voi asentaa itsellensä tai ottaa ylipäänsä muuten vaan hyötykäyttöön. Se, mikä on tietysti, minkälainen asiakas meillä on, myös vaikuttaa siihen, miten se sen saa. Jos se on mobiilipeli, niin se päivitys asentuu, kun te käynnistätte sen. Jos se on joku firmasofta, niin se varmastikin tulee tietohallinnon kautta ajettuna päivityksenä. Jos se on joku sulautettu softa, auton turvatyynyjen laukasin juttu, niin se asennetaan teille joko seuraava huollon tai vikapäivityksen yhteydessä, tai jos se ei ole kriittinen päivitys, niin se tulee sitten käyttöön seuraavaan malliin tai seuraavaan versioon. Joka tapauksessa tässä on nyt kuvattuna jo sellaista niin kuin lähempänä nykypäivää olevaa toimintaa. Eli tämä organisaatio tekee jatkuvaa integraatiota. Eli käytännössä kaikki uusi koodi on sellaista, mikä menee kohti tai mikä tehdään sitä varten, että siitä tuotteesta saadaan vähän parempi. Ja sen sijaan, että meillä olisi paljon erillisiä testaajia tai käytettäisiin aikaa siihen, että katsotaan, että nämä tyypit on koodannut hommassa kunnolla, niin meillä on automaatiotyökaluja, meillä on sellaista sanity checkaus työvälineitä, jotka tarkoittaa sitä, että sellainen ohjelma, joka ei edes lähde käyntiin, ei itse asiassa koskaan päädy edes testattavaksi. Joka tapauksessa näitä työkaluja, mitä tässä on mainittu, vastaavia asioita tekeviä työvälineitä käydään läpi muilla kursseilla ja tämän kurssin luennoilla myös jatkossa. No, se oikeastaan siitä. Tossakin saattaa olla jo hieman liikaa, mutta tämän asian tai tämän luennon tärkein asia muistaa on ehkä se, että vesiputousmalli on se, mistä lähdetään liikkeelle. Siinä on kuvattuna yleisimmällä tasolla kaikki se, että mitä työvaiheita ohjelmistohankkeisiin liittyy. Mutta käytännössä sitten tosielämä, reaalimaailma, kun tulee vastaan, niin asioita tapahtuu samanaikaisesti. Me ei voida luottaa siihen, että ne tulee semmoisena kivana pötkönä. Jos me käytetään Scrum-mallia, meillä on suunnilleen kuukauden kehityssyklit. Jos me tehdään jotain continuous integration, continuous deployment, jatkuvan mallin hommia, niin meillä on viikon, jopa päivän kehityssyklit. Ja tietysti siihen vaikuttaa myös se, että miten me halutaan niin kuin tehdä. Miten paljon me halutaan ottaa riskejä sen kanssa, että asiakkaalle lipsahtaa rikkinäinen versio. Eli jos meillä on viikon kehityssyklit, me varmasti pystytään sisäisesti kokeilemaan, että kaiken pitäisi toimia. Jos meillä on päivän kehityssyklit, niin varmasti jossain vaiheessa asiakkaalle menee viallinen versio, mutta no, me huomataan se, että meillä ei transaktiot mene läpi, käyttäjiä on liian vähän, jolloin me voidaan siihen ylläpidossa puuttua ja palauttaa edellisen päivän versio. Se on aivan, ja tietysti jos meillä on rajoitetun käyttöönoton
toimintatapoja. Eli esimerkiksi vaikka se, että kuten 20 vuotta sitten Nokia laittoi aina uuden teknologian Suomessa julkaistavaan puhelimeen, katsoi osataanko me sitä käyttää ja sen jälkeen teki päätöksen, että tekeekö muu maailma sillä ominaisuudella mitään. Ja itse asiassa japanilaiset teknologiafirmat tekee ihan täsmälleen samaa juttua tänäkin päivänä kotimaassaan. Sen takia siellä Sonylla ja muilla alan toimijoilla on laitteita, jotka on Japanissa ja vain Japanissa suosittuja. Koska niissä on joku juttu, minkä takia on katsottu, että se ei ehkä sitten kuitenkaan sovi maailmanlaajuisen julkaisu. Joka tapauksessa tällä viikolla, no viikkotehtävät teillä on taas uudestaan. Käykää katsomassa harkkaryhmät. Muistakaa, että tänä vuonna ne ei ole aina samaan aikaan. Verkkoharjoitusryhmä on, mutta kampusryhmät hyppii samalla tavalla kuin tämä luentoaika. Projekti julkaistaan ensi viikolla. Jos te haluatte siihen ruveta valmistautumaan, niin kerätkää ympärillenne 0-3 ihmistä lisää, koska työn saa tehdä 1-4 hengen ryhmissä ja se skaalautuu. Ja tosiaan projekti on täysin suunnittelutehtävä. Suunnittelette, teette yleisen projektisuunnitelman, teette vaatimusmääritelmän ja teette käyttöliittymäsuunnitelman annetusta aiheesta ja lopputuotteena palautatte yhden PDF-dokumentin, joka sitten arvostellaan, pisteytetään, kuten kaikki muutkin. Älkää olko huolissanne, te voitte halutessanne tehdä myös monimutkaisempia käyttöliittymämalleja, mutta tosiaan en oleta, että te lähdette sitä ensimmäistä prototyyppiä tai muuta koodaamaan siitä teidän työvälineestä. Tämä on suunnittelukeissi, eli en oleta, että kukaan käytännössä toteuttaa sitä tekemänsä suunnitelmaa. Tietysti jos toteutatte, niin siitä luultavasti saa lisää pisteitä. Jees, se oikeastaan tästä. Kello on jo aika paljon. Eiköhän lähdetä pois täältä.